Sitten. Olisi tarkoitus lähteä kuvaamaan yhtä paikkaa, tai itse asiassa monta paikkaa. Sitten pitäisi katsoa romut valmiiksi. Kohta pitäisi lähteä, eli tuossa näkyy mun romuluota, eli siellä on kaikki nuo meikäläisen kameravermeet, tuossa on drone sohvalla. Katsotaan vermeet valmiiksi. Tarkoitus olisi lähteä dronella lentämään, ottamaan muutamasta paikasta kuvaa ja samalla siinä sitten voisi vähän otoilla ja niin poispäin. Aina kannattaa katsoa, onko vermeet valmiit kautta ladattu akut ja mitä näitä nyt onkaan. Niin eipä he rupea sitten ketuttamaan siellä paikan päällä. Tietäis missä on mikäkin, niin se on hyvä. Pärjätään simppelikamat, lähdetään kuvaan. Siinä oli drone-kuvaukset. Sitten otetaan vähän normikuvia. Tämmönen oli paikka ykkönen. Sitten lähdetään paikkaan numero 2. Paikka numero 2. Kirkko.
Se oli helppo. Sitten vielä lähdetään paikkaan numero 3. Tällä kertaa ei saatu ihan kaikkia kuvattua mitä piti, mutta jotakin tuli nauhalle. Se on joskus tämmöstä. Eikä siinä. Saa tykätä videosta ja saa tilatakin jos haluaa ja ei muuta kuin kohti seuraavaa videoa.